Matti. Taiteilija luojan arvosta. Soittohommat sujuu, laulu sujuu, Matti. Miten tulevana kautena sujuuko myös väkihyppy vielä uudelleen? Niin kuin mä oon sanonut monessakin haastattelussa, että käy hyppäämässä silloin kun huvittaa ja jos on fiilistä mennä, mutta toivottavasti olet mukana. Mikä, Matti, on ollut väkihypyssä sinun elämäsi aikana tavallaan se asia? Mikä siinä on ollut se kaikkein kiinnostavin ja haastavin asia? Tietenkin haastavin asia on ollut se, että miten menestyy kilpailussa ja sitten taas jos on epäonnistunut, niin taas on pitänyt petrata seuraavaan kisaan ja se on nyt se haaste ollut ja kun mäkihyppy elää kuitenkin, että ei tiedä koskaan milloin vastatunteja, milloin takapuolta, niin kuin elämässäkin. Mites jos... Joo! Rohkeasti taas. Matti veti tuossa takatuuleen ja vähän vastatuuleenkin pari hyppyä peräkkäin. Montako, Matti, hyppyä voisit kuvitella, että on takana, jos pitää arvioida 10 000 tarkkuudella? Paljonko on? No, nyt tuli kyllä semmonen kysymys, että en yksinkertaisesti pysty vastaamaan. Ehkä 15 000. Ja sitten, koska tiedämme myöskin, että tosiaan Matti laulu sujuu, täällä jo osa porukasta kyselee, missä on seuraava keikka. Se paljastuu nyt. Missä nähdään Matti Nykänen lavalla seuraavan kerran? Ja kyllä näin on, että huomenna Joutsassa. Huomenna Joutsaan, Matti Nykänen! Ja mikä parasta, Matin suosiollisella avustuksella minä lupaan, että Matti tarjoaa teille kaikille vapaa-liput, ketkä olette huomenna Joutsassa. Nyt tuli, Matti, vaikeuksia. Hyvä. Minä lupasin ja Matti lupasi. Viimeisen